niin, terve! Nyt ollaan mettäsaimas vähän tukkiin. Täällä on vähän tämmönen pehmeämpi paikka ja vähän huono keli nyt, niin katsotaan miten meidän käy. Tää on tämmöstä ladun pohjaa, niin tää paikutellen ihan jäässä ja sit taas toisessa kohtaa niin upottaa helposti 1,5 metriä. Mä tos äsken ajoin nyt traktorin jumiin, niin piti purkaa kuorma ja lastaa uudestaan. Niin. Täytyy ihan hissunkin sun ajella ja katsoa, että milloin toi kärri kellahtaa johonkin suuntaan. Kerkesin just sahaa puut tuot mettästä ja nostaa kyytiin, niin sitä alkoi vettä satamaan. Tää on nyt tähän pehmeä kohta, niin saa katsoa miten käy. Ei viittis toista kertaa lappaa noita puita kyvystä ja takas kyytiin. Annas ukko päälle ja mennään ihan hissun kissun. No. Täytyy olla valmiin kääntämään aisan käännöllä kärri aina suoraan. Tuntuu vähän upottava. Ehkä se vielä tulee sieltä. Tulihan se. Oikein nätistä. Sittenhän se on koukottava tästä metsän läpi. Mä oikein viittis ajattelee pehmeän kelillä täällä, kun nää kuusen juuret ottaa aina osumaan ja sit ne lahoaa noin puut pystyy. Heittää nää tähän reunaan nää puut. Mikään mallikelpoinen kasa, mut ei se tarvi ollakaan. No. Menisiköhän toi tohon väliin.
tästä suoristais. Jos se nyt suoristuu ollenkaan. Tukitkaan on ihan mitään parhaimpia tukkeja, mut saahan niistä jotain lautaa tai lankkua aina tehtyä. Ei oo niin tarkkaa niinku noissa myytävissä puissa. Kyllä häiritsee tuo sade. Pitäis hommaa jotku pyyhkiät näihin sivuikkunoihin ja kunnon pyyhkiä tuohon takaikkunalle. Ärsyttää nuo vesipisarat aika paljon, kun ei näe mitään. Pysykään tossa vielä tossa reunalla. Pysy se siinä. Ehtellään tuolta toi polttopuuranka. No, mikäs väli se meni? Tunnen reunaa ja no asetuhan nyt sinne väliin vaan.
pikkasempi tossa keskellä. Taitaa olla. Joo. Ja oliks tässä vielä yksi tässä reunassa. Ei tää, mutta toisen alla oleva. Se kelpaa ehkä tää sahan tavaraksi. Joo, kyllä sit jotain saa tehtyä. Sehän suht suora. Noni, loput meneekin sit polttopuu pinoa.